Hyvääpä iltaa! Tämä on Microsoft Flight Simulator. Ja miksi olemme pienessä koneessa Helsingin-Vantaalla on tietysti, kuten olette lukeneet tietysti otsikosta, menemme katsomaan Helsingin maisemia, sillä simulaattori on saanut valtavan Pohjoismaa-päivityksen jo tuossa joitakin viikkoja sitten, ja me tehtiin silloin se Helsingin maisemakierros, kun simulaattori oli ihan uusi, joten siitä on hyvä verrata, että miten on asiat kehittyneet ja miltä näyttää Helsinki, kuinka paljon siellä on maamerkkejä laitettu käsin, miltä näyttää noin ylipäätänsä sen suhteen, että miten ne korkeudet on esimerkiksi täällä päin, missä mä asun, niin siellä oli kaikki tiet oli veden alla ja ne oli vihreitä sen takia ne tiet ja muuta, mutta oletan, että kaikkea sellaista tässä on aktiivisesti korjattu. Ja tämä on Diamond DA42 kone, koska tätä mä jotenkuten osaan käyttää. Joskin osaanko me käyttää tätä sitten ihan oikeasti, niin se on aina kovin eri asia. Esimerkiksi nyt mä painoin täysin vääriä nappeja. Ne oli engine mastereita, ei virtamastereita. Hetkinen, mistä se ne löytykään tässä koneessa? Joku voisi ajatella, että jos sä et edes liveä, vaan sä teet niin kuin tällaista niin kuin tällaista ennalta nauhoitettu, niin sähän voisit vaikka niin kuin ottaa asiasta selvää aikaisemmin, mutta niille, jotka sanovat näin, niin selkeästikään eivät tiedä millaisia striimejä ja millaisia videoita minä teen. Joten, no, missä se on se tuossa? Map zoom. Zoomataan ensin ihan lähelle, niin nähdään mihin ollaan menossa. Alright. Hetkinen, radio. Niin mulla on myöskin mulla tuolla. Request taxi, depart straight out. Tän on minä, P3141. Ai, neljäs raitille asti niin kuin mennään, okei. Okay. Okei. Delta Lima, Alpha Delta, Alpha Charlie, Alpha Victor Kilo, Zulu Tango. Erittäin outo ja tarpeettoman monimutkainen. Jos mä olisin ollut virtuaalilennon johdossa, niin mä olisin sanonut, että taxi and hold short of runway 04 right via taxiway Yankee Zulu. Sanoisin, että se olisi ollut aika paljon helpompi hahmottaa. Osaanko mä laittaa tästä tämän koneen käyntiin? Kokemus sanoo, että tuskin, mutta kokeillaan. Clear prop, niin kuin sanotaan. Okei, ei noin. Mutta varmaan täytyy painaa vielä jotain muutakin nappia. Se on yleensä se syy. Siinä on landing gear, cabin air control, cabin heat control, parking brake itse asiassa. Me halutaan parking brake päälle. Flapsit take-offille. Te voitte, jos tämmönen sekoilu on raivostuttavaa, niin en yhtään pahastu, jos kelaatte eteenpäin, mutta ne jotka ovat HC-seuraajia, niin tämä on olennainen
Tämä on olennainen osa mun striimejä, missä mä vaan niinku on sille, mitä tää käynnistetään tää kone? Ironista on, että mä oon siis käynyt tosiaan tälle koneelle tarkoitetussa oikeassa koulutussimulaattorissa, ja siellä mä osasin laittaa tämän, käynnistää tämän koneen. Mitä se ei ole kauheasti napea? Fuel-pumppu päälle, laitetaan nyt vaan yksi. Laitetaan masterkin vaan toiselle. Okei, okay, master. Starteri, pumppu. Ainakin tähän on tullut lisää ääniä. Mun mielestä toi ei aikaisemmin pitänyt ääntä toi pumppu. Mikäs tässä nyt on? Mysteeri. Eikö täällä ole jotain checklistoja? Prepare aircraft for taxi. Okei, okay, joo. Travel to weather custom toolbar, fuel, navlog, eye control, basic controls. Checklist. Okei, okay, noni. Before starting engine, power levers idle, parking brake set, avionics master switch check off, okay, off, gear selection select down, sound down, alternators check both on, fuel pump left right check off, okay, electricity master on, yes, starting engine, strobe lights, missä on mun valot? Hei, tuolla on fuel control. Mä veikkaan, että se on se. Yleensä ne toimii paljon paremmin ilman tota. No niin, sillä se lähti. Polttoainetta tarvii lentokoneet. Joillekin se voi olla uusi tieto. Näköjään myös minulle. Avionics master. Master on. Fuel pump on. Clear prop. Bleh. Etin ole, laitanko mä sen tuolta puolelta? En. Bleh. Noni. Kato. Yes. Siellä oli strobe-valot, siinä on taksivalot, position-valot. Ei muuta kuin. Sitten takseillaan. Jostain syystä se halusi, että me ei missään nimessä mennä tonne niin kuin varsinaiselle taksitielle, vaan meidän täytyy niin kuin mennä näitä pitkin, mitä normaalisti ei niin kuin saisi. Et me joudutaan niin kuin kiertämään toi parkkeerattu lentokone. Mitäpä pitikään sanomani? Niin, tässä takseillessa on itse asiassa hyvä puhua. Varmaan jotkut, jotka ovat seuranneet striimejä, niin on ihmetellyt, että missä on striimit. Ja olen imarreltu kysymyksestä, jonka esitin juuri itselleni, koska se tarkoittaa, että minua kiinnostaa tämä asia, niin yksinkertainen totuus on se, että mä en ole striimannut, koska on ollut niin paljon helteitä. Ja siis se voi kuulostaa aluksi hyvin randomilta, että miten se vaikuttaa mihinkään, mutta se vaikuttaa mihinkään sillä lailla, että tämä mun kone, jonka mä oon siis rakentanut nyt 2,5 vuotta sitten, ja jossa on vieläkin hyvin tehokkaat osat, niin kuin silleen, että se ei ole kauheasti vanhentunut näissä 2,5 vuodessa, niin siinä on se huono puoli, että koska se on tosi tehokas se kone, niin se tuottaa tosi, tosi, tosi paljon lämpöä. Ja siis mun prosessorijäähdyttimen lämpötila on 50 astetta suunnilleen, ja vielä korkeampi, jos mä pelaan niin kuin lentosimulaattoria, mikä on aika vaativaa, ja sitten kun striimaan samalla, niin mun näyttökortin lämpö nousee
helposti semmoiseen 70-75 asteeseen. Ja jos sisällä on jo ihan törkeän kuuma, ja sitten tuossa on niin kuin tuommoinen yksikkö, joka tuottaa semmoisen lähemmäs 70 astetta lämpöä koko ajan vielä pumppaamassa lisää kuuma-ilmaa kämppään, niin se on vähän semmoinen, että joo. Ja sitten pari striimiä, mitkä mä olin jo niin kuin tekemässä, niin loppu semmoiseen typerään tekniseen asiaan, että mä olin striimaamassa tätä simua. Tähän oli justiinsa tullut isot päivitykset ja multa yksinkertaisesti loppuaika. Niin semmoista on ollut. Ja nytkin itse asiassa seuraavaksi mä muutan. Mulla on muutto kuukauden päästä, mikä tarkoittaa sitä, että mulla sitten menee vapaa-aikaa paljon muuhunkin. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö seuraavan kuukauden aikana tulisi striimejä. Se vaan riippuu tosi paljon siitä, että kuinka paljon mulla on muuta hommaa, mitä mulla on. Ja osasta maksetaan jopa palkkaa, jolloin ne pitää tietysti priorisoida. Ja muutenkin. Ja sitten jos on lisää helteitä, niin sitten mä niin kun, mä en voi pelata oikeastaan mitään, mikä on sinänsä sääli, että mulla on muutamia pelejä, joita mä oon tässä pelaillut ja tykkäisin pelata enemmänkin, mutta on vaan silleen, että joo, että ei niin kuin, ei vahingossakaan missään nimessä. Aha, meillä on kilpailija lähtöön. Se näyttää, se on joku 767 tai 350, sen tietää, kun lähtee, pääsee lähemmäs. Mä veikkaan, että se on 767, se nokka näytti vähän semmoiselta. Tulee tuolta kargorampilta muutenkin, niin se on todennäköisempi. Onko 350 kargovarianttia? Siitä ei taida olla ainakaan vielä. Tai jos on, niin se on tullut vasta aika vähän aikaa sitten. Itse mun juoma unohtui tonne. Mut niin sellaista on tällä hetkellä meininki striimauksien kannalta, mikä on itsestänikin tietysti harmillista, mutta tällä mennään ja striimit jatkuu ja mässyperjantait sun muut. Ja nyt keskitytään siihen. Ikävä kyllä, mä en tiedä millainen, ilmeisesti defaulti FHK-honkin on tullut muutoksia, ja mä veikkaan, että osa niistä muutoksista on ainakin, kun siellä sanottiin, että improved navigation, niin mä vähän veikkaan, että se tarkoittaa sitä, että mä veikkaan, että se sä oot menossa väärälle. Sen olisi pitänyt kääntyä tästä. Tää on se standardi, mutta mä nyt seuraan tota. Ja vai tunnistinko ihan väärin? Nyt täytyy myöntää, että en ole varma, mutta mä sanoisin, että 767, mutta voin olla ihan väärässä. Mutta joo, tää EFHK on se Bayer EFHK, niin mä en tiedä, että mikä, miltä se näyttää se, koska se oli ilmeisesti saanut muutenkin päivityksiä se default EFHK. Alrighty, me odotetaan tässä varmaan hetken aikaa. Okay, take off clearance, VFR. Oho, nyt mä kyllä hain sen mun juomapullon. Pelästyin, että oliko se kaatunut, kun sitä ei näkynyt, mutta mä olinkin tuonut sen jo tähän. Ore. Yes.
tuolta on tulossa toi yksi lasku. All right, no. Mennään äkkiä. Sillähän sitä selviää. Mut joo. Miltä näyttää Helsinki? Katsotaan, että päästään salta pois ennen kuin aiheutetaan go around. Hono! Mitkä on tämmösen koneen V-nopeudet? Noklue. Se pitää, että se on siinä. Rotate. No olihan se. Gear up. Flaps up. Luvattiin lentää straight out. Joten seurataan kiitorataa vielä hetki ja sitten käännetään kohti etelää ja suuntana Helsingin kaupunki. Koska siellä asun, niin sen tunnen. Tuossa taitaa olla junarata, joten sehän on loistava VFR. What do you mean, don't sink? Mut mä haluan nähdä! Ihme tyyppi. Jep, siinä lienee junarata. Joten sitä seuraten eteenpäin. Vai hetkinen, onkohan toi junarata? On se. Ei ole vieläkään kauhean tasaisia noi meshit, mutta muutenhan homma näyttää hyvältä niin kuin Microsoftin simussa tuppaa näyttämään. Eli mitäköhän maanmerkkejä on? Mä veikkaan, että päärautatieasema löytyy. Hartwall Arena saattaa löytyä. Ai niin, että tätä voi trimmata tätä konetta, niin sitten mun on helpompi pitää tää tasaisena. Mä oon lentänyt niin paljon busseja, että nykyään mä unohdan niinku. Onks tuolla taitaa olla malmi ja siellä on vielä valotkin. Ai, ei ole realistista tämä. Niin paljon kuin tiedänkin, että että niin kuin siviili-ilmailun kannalta Malmin sulkeminen on perseestä, niin näin juuri asuntoa etsineenä toisaalta arvostan sitä, että hei, kaupunki saa halvoille asunnoille lisää tilaa, niin sekin tulee kyllä tarpeeseen. Eikö ne ole nyt suunnittelemassa jotain uutta kenttää jonnekin vähän keskeisemmälle, tai siis vähemmän keskeiselle paikalle, mikä mun mielestä on muutenkin ihan jees. Vaikka tykkäänkin ilmailusta, niin mä en ole mikään semmonen. En ollut, niin mulla on sanottu jotain. Mitä? What do you want? Helsinki approach P3141 is Type Diamond CA 62 2 miles west of Valley 800 feet.
En mä oikeesti mitään requestaa, mä vaan tuun. Mennään hetkeksi sisään ihan, että mä näen, mikä meillä on meininki, ja meininkihän on ihan hyvä. Siellä ollaan tulossa, edessäpäin on Pasila. Kyllä tätä on, VFR:n on helpommin navigoida tälleen, koska oikeassa elämässä tietysti voisi tehdä hyvin näin tai näin, mutta kun tossa ei voi olla, niin on huomattavasti helpompi tota. Alright, sieltä tulee Pohjois-Pasila. Sieltäkin katoin kämppää, mutta en ole muuttamassa sinne. No, mitä nyt taas? Oh shit! Painoin vahingossa ykkösen sijaan F1 ja se oli näköjään hanat kiinni nappi. Siellä on jotkut jonot päässyt kuvaan just silloin, kun on satuttu satelliittikuvat ottamaan. Ja siellä... Onks toi käsin tehty Hartwall Arena vai onks toi vaan pyöreä rakennus muuten? Jaa. Paha sanoa. Mitä nyt taas? Pasila on edelleen geneerinen rakennus, mutta siinä on silta ja noi tasot on, niin kuin maaperän tasot tuntuu olevan oikein. Mä en muista, että oliks ne, olis kyllä pitänyt katsoa se mun aikaisemmin tekemä video uudestaan, että olis sit ollaan tulossa Linnanmäen kohdalle, ei kun tossa on jo Linnanmäki. Linnanmäessä ei ole edelleenkään laitteita, mutta nyt siinä on, oi herranjestas, tähän ei jaksa pyörittää kunnolla ulkokuvaa. Shit, mä en tajunnut, kun tää pyörii mulla täysin. No, mutta maisemathan tässä on tärkeimpiä, niin se ei ole välttämättä just niin. Muistaakseni viimeksi niin kun Linnanmäen kohdalla oli vaan tasasta, nyt siinä on tullut vesitorni. Mutta ei se edelleenkään. Mä oon yllättynyt, että sinne ei ole edes laitettu niinku... Tuolla on siirtolapuutarha. Siirtolapuutarha näyttää itse asiassa aika siirtolapuutarhalta. Tuolla on messukeskus ja sekin on geneerinen tommonen pyörehtävä rakennus. Sori nyt, että toi ei jaksa pyörittää näin tukevaa ulkokuvaa tää. Ja näköjään sisälläkin vähän tökkii, mutta toivottavasti tässä nyt saa jotain edes irti. Onko tukeeks tuolla missään tyyliin Hartwall Arena? Ei siitä kyllä tainnut lukea. Eli se oli ihan vaan pyöreä rakennus. Mun mielestä joku pyöreä rakennus siinä oli aikaisemminkin. Mutta... Kaasto taaspas nyt. Eli siis Linnanmäki on vaan... Tuossa on Alppipuisto. Ja sitten tuolla on Linnanmäki. Niin Linnanmäen kohdalla on... Siinä on rakennus, joka itse asiassa... Ei kun on siinä kyllä rakennuskin. Ja sitten siinä on toi vesitorni, joka on rakennus. Eli Linnanmäelle ei ole tehty mitään... Tuomiokirkko luultavasti löytyy, koska tuomiokirkko löytyy aina. Tuossa on ympyrätalo, joka on pyöreä niin kuin kuuluukin. Hakaniemen tori, siellä on se väliaikainen rakennus. Nyt mä seuraan ratikkakiskoja enkä junarataa, mutta sehän on ihan fine. Mut ei oo vieläkään, oho! Nyt on kyllä yllättävää, että ei ole vieläkään päärautatieasemaa, kun yleensä se on niin kuin ensimmäisiä, mitä ne mallintaa. Mutta miten sitten tuomiokirkko? Tuomiokirkkohan löytyy aina. Yleensä silloin, kun tehdään jotain. Että katsokaa, tässä on Helsinki-mallinnuksia mihin tahansa. Kato, perhana ei oo.
Vai hetkinen, onko toi edes tuomiokirkon paikka? Nyt täytyy yllättävän hämmentävää niin kun sunnistaa ylhäältä päin, kun ei on tottunut katsoa maan tasalta, mutta otetaan vähän, mennään vähän ulapalle päin. Suokki. Hetkinen, eikö suokki ole, jos... Ei, kun nyt mä oon... Tuosta taitaa olla... Toi on Korkeasaari, eikö se ole? Mutta ei näy eläimiä. En mä oon ihan varma, oliko se Korkeasaari. Tosiaan yllättävän vaikeeta suunnistaa tälleen ylhäältä päin. Tuolla näkyy toi lentokieltoalue, jonka yltä me just nelinnettiin. Suck on that, saukki. Okei, sinun katajanokkaa, eikö oo? Uzbekin katedraalia ei oo. Joo, se on vaan... Kinen missä kohtaa se tarkkaan ottaen oli? No, joka tapauksessa sitä ei oo. Eikä oo! On myöskin tuomiokirkkoon vaan blöt ilmakuva. Mitäs ne sitten tänne on lisännyt, kun ne meinasi, että maamerkkejä Pohjoismaihin? Vai onko se niin kuin silleen, että siinä luki, että Finland, mutta mä en kyllä näe oikeastaan mitään, mitä olisi niin kuin lisätty tänne. Onko verkkokauppa? Kaikkien nörttien ensimmäinen kysymys. Löytyykö verkkokauppa? Eikö toi ole Jätkäsaari? Mun mielestä se on. No, se rakennus on siinä. Mikä se olikaan se active pause nappi toi? No, siinä on verkkokauppa. Bunkkeri. Hetkinen, onks bunkkeri tossa? No, bunkkeri on tossa, mutta sekään ei näytä... No okei, en mä nyt olettanut, että bunkkeri olisi oikeasti mitenkään erityisemmän mallinnettu. Mut niin kun... En mä sit tiedä, mitä maanmerkkejä... Tässä on niin kun... Suomeen lisätty, kun... Eihän täällä näy... Hesassa ei ainakaan ollut mitään. Ei mitään. Jopas nyt. Odotin oikeesti, että olisi ollut. En tiedä, oliko odotukseni jotenkin epärealistiset, mutta siinä on Seurasaari. Asun silleen semilähellä, niin mä käyn siellä usein kävelyllä. Älkää tulko mikä se on se sana? Älkää tulko niin kuin stalkkaamaan. Stalkkaamaan, sitä mä etin sanana. Jaa. No, mutta ei sitten Helsingissä ollut mitään lisättyä. Erittäin hämmentävää. Jos joku tietää, että onko jotain muita, onko jotain, mitä missasin tai mitä täältä pitäisi löytyä, mutta jostain syystä ei näy. Tai jos mä en ole vaan nähnyt. Mitäs Olympiastadion? Se voisi vielä katsoa, paitsi että kyllä mä olisin huomannut, kyllä mä oltiin sen verran lähellä Olympiastadionia, että olisihan mä nähnyt, jos siellä olisi ollut stadionin torni. Mennään nyt vielä tsekkaamaan. Hetkinen, missä kohtaa mä oon menossa? Tuolla on Pasila, yes. Se on... Töölöön päin. Mutta siis totta kai onhan tää siis edelleen ihan häkellyttävän hienoa, että täällä on niinku kuitenkin
kaikki rakennukset. Ja tämä on ihan tunnistettavasti Helsinki sille, että pystyy suunnistamaan rakennusten perusteella. Niin onhan tämä edelleen siis, vaikka nyt olenkin kenties hieman pettynyt, että ei löytynyt sen enempää niin kuin mallinnettuja asioita, niin onhan tämä silti tosi hurja ja huima tämä. Tuossa on operatalo. Onko Finlandia-talo? Se voisi olla. Niin, stadionin yli me just mentiin ja siellä ei ollut mitään. Tuossa olisi niin kuin Finlandia-talo. Mut niin todellakin niin onhan tämä edelleen makea saavutus niin kuin simulaatiotekniikalle, että näinkin pystyy menemään, mennään takaisin sisään, niin näette muutakin kuin diashowta. Mutta täytyy sanoa, että mä olisin kyllä odottanut, että jotain oli. Kun ne niin kehuivat, että nyt on Pohjoismaissa vaikkast mitä, mutta ei siellä ollut. No, mutta tällainen kierros tämä. Tosiaan pahoittelut, että tämä nyt ei... Tämä on ilmeisesti vähän muuttunut raskaammaksi tässä välissä, mutta toivottavasti sitten tästä sai silti jotain ja että oli edes siedettävä katsoa. Ja minä palaan asiaan seuraavalla kerralla, luultavasti striimin merkeissä, mutta mistä sitä nykyään enää tietää mistään mitään.